Moi! Eli tänään mä ajattelin tehdä tällaisen päivän asuvideon. Joo, eli paita mulla oli vaan tollain valkoinen neule H&M:stä 15 €. Ja housuin mulla on tollain vihreät Zaran 40, en tiedä. Näissä on vetskarilahkeessa tuossa taskussa. Ja kenkin mulla oli mun ihan tavalliset mustat Converset, ne vähän niinku korkeat, tai ne normaalit. Ja mä oon koko kuusi, jos joku mietti. Ja korui, mulla on tommonen valkoinen ranneke, missä lukee I Pray. Ja mun nomination, missä ei oo mitään paloja. Ja sit mun Pandora, missä on 3 tollasta charmia, usko, toivo, rakkaus, käärme ja sit tollain outo kiekurapallo.